sosiaalisen median välineitä on aika iso liuta. Ja tota, ihan kaikkia ei tänään tässä käydä läpi, mutta... Niitä nyt on muutama sata kyllä, ehkä. Tai tuhat. Niin. Mutta purkataan muutamia suosituimpia välineitä. Ja oikeastaan se, mikä sitten on niinku suosittua, niin me voidaan kysyä vaikka nuorilta tytöiltä, nuorilta pojilta. Eri paikkakunnilla. Ja saataisiin aivan erilaisia vastauksia, mutta tota, keskitytään ehkä niitä niinku tilastojen mukaan suosituimpiin. Tässä on tota, tässä ensimmäisessä diassa niin on tota, tää on Demilehden Taalehtien tekemä tota, kysely 12-19-vuotiaille tytöille. Et mitä he ennustaa, mitkä on ne trendikkäimmät, suosituimmat somevälineet, ja siellä on varmasti aika moni näistä on ehkä ihan tuntemattomiakin monille. Ja toisaalta moni on jo ollut useamman ajan tosi suosittuja ja käytössä, mutta tytöt on, tai siis tää kysytyt, keneltä on kysytty, niin on nostanut nyt ne niin tavallaan semmoiseksi tulevaisuuden jutuiksi. Siellä tota, kolme palvelua ainakin suoraltaan, KakaoTalk, Line ja Telegram on tämmöistä niin kuin chat-tyylistä viestintää, vähän niin kuin WhatsAppin tyylisiä. Ja jos ajattelet, että menee Googlen kauppaan tai Apple-kauppaan, niin siinä top 10-listalla niin tosi monihan kyllä perustuu siihen, että minä kommunikoin jonkun tyypin kanssa. Ja näissäkin varmaan se, että saattaa olla, että jossain harrastuksessa tai tietyn porukan kanssa käytetään vaikka Linea ja toisen kaveriporukan kanssa Telegrammia ja jonkun kanssa jotain. Ja nuorille se ei ole välttämättä mikään suuri vaiva niin kuin vaihtaa palvelusta toiseen tai käyttää näitä rinnakkain ja ristikkäin. Ja on, siis pääsääntöisesti nuorilla on useampi eri palvelu, just niin kuin Markus sanoi, että jossain viestitään koulukavereiden kanssa, jossain jalkapalloseuran tai muun harrastustoiminnan kanssa, ja jossain sit välttämättä semmoisten ihmisten kanssa, jotka ei ole siinä arkipäivässä läsnä, ja jossain perheen kanssa ja niin edelleen. Eli se on luontevaa tavallaan vaihtaa aina sitä välinettä. Mikä nousee suosituksi, niin se on aina vähän niin kuin... Niin kuin kuka päättää tavallaan siinä ryhmässä, että me nyt kommunikoidaan tällä, niin sitten tulee niin kuin suositumpi väline. Ja sitten täällä on semmoisia, tässä on osa ennustuksista mennyt aika nappikin, tämä on viime vuoden puolelta jo. Ja tota, nyt tammikuun alussa niin tota, Yle muistaakseni uutisoi tästä musical.lystä, että se on nyt suuresti trendaava tota, sosiaalisen median väline, mikä on ehkä ollut vähän piilossa. Mä kävin Keravalla monessa kouluttaa joulukuussa. Puolessavälisessä joulukuuta. Se oli ensimmäinen koulutus, missä tuli nyt, että keravalaisilla nuorilta on nyt tosi hip ja in, niin tavallaan se oli ensimmäinen semmoinen, missä se nousi, että mikä tämä on. Ja tässä on ideana se, että sä voit ladata, tai siellä on valmiita biisejä, mihin sä voitte sitten aika helposti tehdä oman huulisynkan, eli se sun oma ääni ei kuulu siinä palvelussa, vaan siinä kuuluu se artistin ääni ja sä lyhyitä synkkaat musiikkivideoita. Kyllä. Ja täälläkin on jo niitä superstaroja. On, ja siellä oli yksi, joka on tullut tämmöiseksi niin kuin mega Starbucks maailman tähdeksi, tavallaan noussut täältä palvelusta tekemään sit omaa juttuaan. Ja siellä on hyvin paljon sosiaalisia elementtejä, että siellä voidaan olla kavereita. Tykätä ja kommentoida. Ja muuta. Et varmasti on niin kuin aika suosittu tietyissä piireissä. Ja silleen ehkä voisi ajatella, että ehkä eroaa näistä jostain muista sosiaalisen median palveluista sillä, että se on tämmöinen luova, luovuuteen kannustava itse sisällön, niin kuin vahvasti semmoisen tekemisen sisällön tuotantoon painottuva ympäristö. No sitten tässä listassa ton jälkeen on Reddit, jota voitaisiin ehkä kuvata internetin etusivuksi. Ollut pitkään olemassa. Ollut hyvin, hyvin pitkään. Ideana se, että sinne voi kuka tahansa julkaista tai jakaa vaikka jonkun uutisen tai ajatuksen tai mitä vaan. Ja sitten se yhteisö siinä äänestää, että onko tässä nyt arvoa vai ei. Ja mitä enemmän saa ylöspäin nuolia, niin sitä todennäköisemmin päätyy vaikka Redditin etusivulle, jolloin se huomioarvo on ihan valtava. Käyttäjämäärät on siis huikeita. Kyllä. Ja sieltä löytyy tavallaan niin kuin kanavia tai aiheita niin kuin laidasta laitaan, ja on myös suomalaisia käyttäjiä suomeksi sisältöä siellä. Mutta myöskin semmoinen alusta, että siellä on hyvin omanlaisensa käyttäjäkulttuuri, että siihenkin pitää vähän perehtyä ennen kuin siellä keskusteluissa pärjää ilman, että tulee heti haukutuksia alaspäin äänestetyksi. Ja sitten on Twitch, joka on tämmöinen vähän niin kuin pelien YouTube, suoratoisto palvelu, mihin paljon striimataan pelaamista. Ja vahvasti yhteisöllinen, kyllä, kommentoidaan, osallistutaan, niin kuin tavallaan pohjautuu vahvasti myös siihen sosiaalisuuteen. Joo. Eli tuotetaan joko itse sisältöä tai katsellaan, kommentoidaan muiden tuottamaa sisältöä. Sitten siellä on The Hunt, voisin kuvitella stereotypisesti, että tämä nousee tässä sen takia, kun se on tytöiltä kysytty. Eli
tämmöinen palvelu, jolla esimerkiksi jossain blogissa on kivat kengät, niin Hunt kertoo mulle, mistä kengät voi hankkia tai jonkun muun tämmöisen. Eli ikään kuin hanttaa mulle sen tuotteen, josta kyseisen voin itselleni omaksi lunastaa. Ja sitten on Telegram, no, se on tämmöinen viestintäsovellus. Hyvin WhatsAppin tyyppinen. Kyllä. Wattpad, sitä voisi kuvailla. No, ryhyitä novelleja, runoja, tämmöinen niin kuin luovan kirjoittamisen alusta. Joo. Se olisi hyvin sosiaalinen, saa palautetta, voi tykätä, kommentoida. Ja tavallaan semmoinen, että jos ajatellaan sitä musiikan lyytä ja tätä, niin ne on vähän tämmöisiä vahvasti luovuuteen kannustavia. Ja sitten siellä on 9gag, joka on aika pitkälti huumorikuvia. Viihdesivusto. Toimii niin mobiilissa hyvin kuin sitten ihan koneella tämmöisenä sivustona. Ja nämä on siitä niin kuin mielenkiintoisia, jos syventyä miettimään, että miten näitä voisi nuorisotyössä hyödyntää. Joo. Yritykset on varmasti joka ikistä näitä palveluja hyödyntänyt, joku yritys jossain markkinointikeinossa. Kyllä. Mutta mä veikkaan, että juurikaan yhteenkään ei vielä, tai no Twitch ja Telegram ehkä, niin siellä näkyy jo nuorisotyötä. Mutta tämmöisiäkin, jos vaan niin kuin vähänkin on sitä ylimääräistä aikaa ja viitseliäisyyttä ja lähtee pähkäilemään, että miten tämmöiseen voisi nuorisotyötä viedä. Ja usein se vaatii aika villin mielikuvituksen, että se ei riitä, että nyt laitetaan profiili pystyyn, vaan siellä pitää jotenkin erottua ja näkyä ja tulla löydetyksi. Jos kysyttäisiin nyt, niin olisikohan tuolla Jodeli? Varmasti. Niin, ehkä jos ajattelee Jodel näistä, niin sit se eroaa vielä vahvasti niin, että se on, voisiko ajatella, että se on mulle vähän tuulahdus menneiltä ajoilta, kun se on niinku anonyymi, ja sitten toisaalta siinä on se erottuvuus, että se on paikkatietoihin. Mm. 10 kilsan ympärille tästä näyttää ne jodlaukset. Ja aika pitkälti tuntuisi olevan korkeakouluopiskelijoiden. Joo, siitä se on varmaan Suomeen niin tullut, siihen ikäryhmään. Ja itse kun sitä vahvasti seuraa, niin kyllä siellä ylilauta on nyt viime aikoina ollut hyvin edustettuna. Mutta siinäkin on mielenkiintoista, niin kuin aikaisemmilla videoilla mainittu, niin kuin jopa Suomessa on aika isoja paikkakuntakohtaisia eroja näissä palveluissa. Jodelissa se näkyy hyvin vahvasti. Että se ja kulttuurillisesti myös. Että Tampereen Jodel on aivan erilainen kuin Helsingin Jodel. Ja sitten Iisalmessa oli vähän hiljaisempaa, kun katsastin siellä. Ja Rovaniemellä oli kova tappelu joidenkin ainejärjestöjen kesken. Kyllä. Että hyvin erityylistä tätä keskustelua. Ja sama näissäkin, että tosiaan niin kuin aikaisemminkin puhuttiin, että jos eri ikäryhmältä kysyy tai eri harrastustyypeiltä kysyy, niin joku nousee sieltä aina. Niin kuin, että ei voi, että kun me katsotaan semmoista valtavaa tilastoa, niin siellä nousee ne Instagramit ja Snapit sun muut, mutta sitten siellä alla on miljoona muuta niin kuin suosittua juttua. Mutta sitten voitaisiin siirtyä Snapchattiin, joka on ehkä se tämän hetken trendikäin. Kyllä, kuulein juttu. Ja tässä on tilastoa. Tämä on tuolta MTV3:n kyselystä. Pitää luntata. Kyllä. Ja tässä näkyy nyt hyvin selvästi tämä ikäjakauma. Ja jos tämä tehtäisiin tänään, niin taisi varmaan vielä isompia nämä luvut. Tämäkin on taas, no tämä on viime vuodelta, 2016. Joo. Tilasta. Alkuvuodelta. Joo. Ja Snapchatilla, kenelle ei Snapchat ole tuttu, niin ideana lähettää ikään kuin kertakäyttöisiä kuvia tai videoita tai tekstiä. Joo. Ja voi joko valita sen, että lähetän vaan Markukselle tai lähetän tuonne kameran taakse vaan Timille, vai jaanko sitten sen My Storiesin, jossa mun seuraajat voi sen 24 tunnin aikana käydä katsomassa. Että tavallaan kaksi tapaa jakaa sitä sisältöä. Joko vaan yksittäisille tai ryhmälle. Nyt voi myös ryhmälle 16 tai sitten sinne My Storyin. Siinä kaikki mun seuraajat voi käydä kurkkimassa. Ja mikä tässä on aika tyypillistä on se, että niitä kuvia tai videoita otetaan iso määrä päivässä. Se ei ole se yksi kuva tai yksi video, vaan se saattaa olla 10 tai 100 tai 200 kuvaa päivässä. Sitä mukaan kuin mitä omassa elämässä tapahtuu tai omassa päivässä, niin sitä kerrotaan. Ja kerrotaan sitä oman elämän tarinaa. Ja samalla tavalla tullaan myös todennetuksi siihen, että jos on sovittu, että nähdään jossain paikassa, niin ottamalla kuva siitä matkalta ja niin edelleen, niin tulee jo todennetuksi, että on tässä menossa. Eli ei tavallaan tarvitse viestiä muilla välineillä siinä ohessa. Ja samalla tulee kuvattua sitä päivän tarinaansa. Kyllä. Ja täälläkin on niitä megajulkkiksia. Täältä myös nuorisotyötä löytyy jo tänä päivänä aika hyvin. Joo, erityyppisiä nuorisotyöllisiä juttuja, mutta enemmänkin mahtuu mukaan. Mutta se, mikä mun mielestä on niinku Snapissa aika kivaa nuorisotyössä, että siellä alkaa näkyä sitä persoonaa ja myöskin niinku sitä tarinaa. Et se ei ole pelkästään ehkä niitä diskojulisteita ja biljardipalloa, että täällä on sitä aitoa elämää.
Ja ehkä tässäkin tavallaan se, että jos haluaa tutustua Snappiin ja katsoa, minkälaista sisältöä siellä on, niin oliko se snappajat.fi? Taisi olla. Joo, niin sieltä voi käydä bongailemassa niinku tämmöisiä tyyppejä. Ja helpoin tapa tutustua se Snapin kulttuuriin on se, että lähtee seuraamaan jotain muita ihmisiä ja katsoo, minkälaisia sisältöjä he tuottaa sinne. Ja sitten miettiä, että miten se siihen omaan duuniin ja persoonaan niinku taipus. Ja toinen sivusto on snapcoodit.jotain. Google. Myöskin löytyy. Meillä on pari esimerkkiä tässä vähän erityylisistä snappäistä. Nämä esimerkit on kaapattu jo tuossa. Kauan sitten. Kauan sitten. Snappiajassa kauan sitten. Mutta muutama vähän erityylinen esimerkki. Tässä ensimmäisenä on Visa Helsingistä. Mulla olisi ollut blackout, en olisi muistanut nimeä. Ihan mitäpä ihmisille. Hyvää pyhäpäivää kaikille, hyvää sunnuntaita. Miten on mennyt? Itselle kävi harvinainen tilanne, kun tuli oharit. Tai siis, että ei ollutkaan tapaamista, mikä oli sovittu. Olen menossa Alpilan kirkkoon ja tässä Sturenkadun lähellä on tämmöinen mahtava museo. Kesäkuukausina auki työväen asunto. Siellä on tämmöisessä autenttisessa kunnossa tuolta vuosisadan alkupuolelta työläisperheen koti. Ja silloin on osattu neljät käyttää hyvin hyödyksi. Se on aikamoinen rituaali ollut, kun mitä sohvaa on venytetty ja ketkä on nukkunut vierekkäin ja näin päin pois. Niin käykää tutustumassa. Eli täällä. Joo, siinä oli Visan päivä tai osan Visan päivästä. Visa on tosiaan pastorina Helsingin. Jossain seurakunnassa. Kallio muistaakseni. Mutta hyvin tyypillinen tämmöinen Snapchat-tyylinen tarina. Ei siinä kauheasti ole ehkä mietitty, että niin. Miten tämä päivä käsikirjoitetaan, vaan sitä on kuvattu sitä mukaan, kun on kävelty ja mitä mieleen tullut. Tuuli kuuluu siinä, ehkä juttu loppu kesken, jatketaan seuraavassa. Ja tavallaan semmoinen, mikä ehkä saattaa olla kulttuurillisesti meille vierasta, kun on totuttu siihen, että tehdään viimeisteltyä jälkeä hyvällä valaistuksella ja semmoinen, mutta toisaalta sitten tähän snappiin kuuluu tämmöinen kotikutoisuus ja semmoinen, että tarina jatkuu taas seuraavassa snapissa. Ja hirveän aito myöskin, että siinä ei kauheasti ole peitelty sitä, että millainen ihminen hän on, millainen persoona. Ei, ja kuvataan kasvoja niin kuin läheltä tavallaan, eli kulttuurillisesti ja juuri sellainen kuin snapin kuuluu. Ja kuvataan myöskin se, että pappi on myös normaali ihminen, joka saattaa kaljalla silloin tällöin käydä. Ei nyt ehkä niin kuin nuorisotyön ihanne, että aina pitäisi se kalja kuvata, mutta niin kuin ideologisesti se, että uskalletaan myös niin kuin olla aitoja. Joo. siinä snapissakin. Semmoisia kuin ollaan muutenkin. Kyllä. Sitten meillä on yritysmaailmasta seuraava esimerkki tuolta Telefinlandilta. Onneksi täällä sisällä on paljon lämpimämpi kuin tuolla ulkona, vaikka sielläkin on ihan mukava keli. Mutta joo, oli kyllä niin mahtava viikonloppu kuin ollaan ja voi. Nyt on virtaa ihan piukassa. Viimeiset flunssariippeet olemaan kunnossa. Ja eilenkin, kun mä kävin testailemaan uusia juoksukenkiä ja housuja, niin huomaa, parta on vähän lyhentynyt. Onko se joku muu muuttunut? Katsotaas. No, vähän hiuksiakin parturoitiin samalla. Katsotaas. No, Jenna ei vielä nähnyt, mutta katsotaan, mitä mieltä se on. Hyrrä, en mä muistanutkaan, että senkin on näin kylmä. Varsinkin, kun ottaa tuommoisen villapipon pois. Siinä oli taas aika erilainen esimerkki, Telefinland. Ei ehkä mitään niin kuin perinteistä markkinointiviestintää, että mainostettaisiin niitä tuotteita, mitä ne myy, vaan siinä oli Telefinlandin työntekijä, mies, joka oli parturissa käynyt ja sitä kertoi tarinassa. Ja ehkä tämä on tässä esimerkkinä nimenomaan sen takia tavallaan, että tässä on rakennettu tämmöisiä henkilöbrändejä sitaateissa, eli että haluaisin tulla huomennakin katsomaan, mitä tälle tyypille kuuluu tai jollekin muulle niitä, ketkä tässä Telefinlandin snappitiimissä on. Eli tavallaan siinä ohessa myydään sitä tuotetta, kerrotaan vaikka liittymästä jostain muusta, mutta vahvasti mennään, voisiko sanoa, tämmöisellä salkkarityyppisellä niin kuin henkilöiden kuvaamisella. Eli siellä näkyy välillä, kun työntekijä vie aamulla lapsia päiväkotiin ja kertoo siinä samalla, mitä maailma makaa tyyppisesti. Ja sitten jossain kohtaa myydään taas sitä uutta luuria. Eli se on ja tähänkin pätee taas se, että älä vähättele tarinasi sanomaa niin. tai niin kuin merkitystä. Et vaikka se saattaa kuulostaa, että ketä nyt kiinnostaa niin katsoa Telefinlandia, joku myyjä on käynyt parturissa, mutta niillä on yllättävän paljon seuraajia, jotakuta se kiinnostaa.
ja niin kuin ei sitä pidä ikinä vähätellä sitä sanomaa. Ja sitten tavallaan miten miettii sen nuorisotyön viestinnän tähän, niin ei se tarvitse olla tämän tyyppistä, vaan se on sitten sen nuorisotyön ja sun persoonan näköistä, niin sitten se näyttää taas eriltä. Kyllä. Sitten mitäs meillä olisi seuraavaksi? Siellä on exit. Joo. Täällä tulee oikein kunnolla lunta. Ja mä lähden etsimään busseja, jos mä löytäisin tikkuna. Nyt on taas viikkopolkasta käyntiin täällä Simonkylässä. Täällä ollaan taas perjantaina, nähdään silloin. Mä toivon vaan, että mä löydän Tikkurilla ja sitten Helsinkiin. Mä en tiedä, mistä mun bussi lähtee. No, tässä me katsottiin nuorten exitin snappia. Ja miksi se on tässä esimerkkinä, niin oikeastaan se, että se kulkee siinä työntekijöiden mukana siinä heidän arkityössä kouluvierailulla. Joskus on tällaisia teemallisia juttuja, että saa kysyä kysymyksiä ja sitten he tiettyä aikaa vastaa niihin aiheeseen tai heidän työhönsä liittyviä kysymyksiä. Ja joskus on tavallaan markkinoidaan heidän chattia tai jotain muuta, mutta on vahvasti niin kuin semmoinen viestintäväline heillä, että sinne tulee paljon sisältöä ja tavallaan näkyy siinä heidän arjessaan. Muutenkin nuorten exitillä on ihan hyvän, tosi hyvän, ei ihan hyvän, tosi hyvän näköistä somesisältöä, niin sieltä voi käydä kattelemaan heidän Instagramiin sun muuta, niin ottaa itselleenkin hyviä vinkkejä sieltä. Ja katsotaan yksi esimerkki vielä sitten tuolta viranomaismaailmasta. Poliisiammattikorkeakoulu. Kyllä. Tässä oli poliisiammattikorkeakoulu. Voisiko sanoa, että tämä, mikä tässä nyt oli esimerkkinä, ei ollut ihan niin timanttinen, koska tässä oli paljon tämmöisiä still-kuvia. Ehkä tavallaan... Mutta ehkä myöskin sen takia otettiin tähän, että tavallaan Snappikin, kun sinne tuottaa sisältöä, niin kannattaa myös kiinnittää, että millaista sisältöä. Että jos ne on pelkkiä stillikuvia putkeen, niin se ei kauhean kauan jaksa kiinnostaa se sisältö. Että se vaatii myös sitä... Niin kuin liikettä ja videota, ja aika usein niin se, kun siinä on persona, ketä kuvataan, tai kuka kuvaa itseään, niin se tekee siitä paljon mielenkiintoisemman. Toki stillikuvat jo sopii sinne joukkoon. Ja ehkä tavallaan se, kun Snapissa on monenlaisia erilaisia filttereitä, kaiken maailman koiran naamoja ja sun muita, niin niitä voi hyödyntää sit siihen niin kuin sisällöntuotantoon niin, että saa erinäköistä sisältöä. Jos ajatellaan tässä nyt yhteenvetona, niin voisi ajatella, että mitä enemmän sinne kuvaa, niin kuin työntekijöitä meitä ja kertoo tarinaa, niin tavallaan sitä enemmän sitä tullaan katsoa. Ehkä kulttuurillisesti, jos ajatellaan se, niin sisällöntuotanto pitää olla niin kuin säännöllistä, useamman kerran päivässä tapahtuvaa. Et jos laittaa joka päivä yhden still-kuvan, niin se ei sitten kauhean tavallaan semmoinen kiinnostava väline ole. Ja ehkä käydä katselemaan muilta esimerkkejä, että millaista. Tässäkin tämä poliisiammattikorkeakoulun Snap-tili, niin sehän on ulkoistettu näille opiskelijoille. Eli opiskelijat ottaa aina määräajaksi sen vastuulleen. Ja siinäkin voisi itselle esittää kysymyksen, että olisiko meidän toiminnassa mukana sellaisia nuoria, tai voisiko olla sellaista toimintaa, että me uskallettaisikin antaa se meidän nuorisotyön virallinen Snap-tili nuorten käyttöön. Että nuoret kertoisivat siitä, että mitä se nuorisotyö on tai sen merkitys, tai mitä siellä nutalla tehdään, tai mikä juttu se nyt ikinä onkaan. Ja Snap on siinä mielenkiintoinen väline, että jos ajatellaan tämmöisiä pioneereja Suomessa, niin verohallinto on yksi semmoinen pioneeri, ja yleensä me pidetään verohallintoa aika semmoisena byrokraattisena linnakkeena, niin he on taitavasti kyllä lähtenyt snappäämään. Se on nimenomaan niin, että se tulee eri puolilta Suomea, mutta siinä on eri tyyppejä, vahvasti kanssa niin kuin tälleen Telefinland-tyyppisesti rakentunut tiettyjen persoonien niin kuin tekemiseen. Mitä he siellä tekee, niin vahvasti kuitenkin tuo sitä omaa viestiä, kertoo siitä, mihin verorahat on käytetty, tai vastaa kysymyksiin jostain Y-tunnuksesta tai muusta semmoisesta. Eli vahvasti kuitenkin tuovat sitä omaa näkemystään näiden työntekijöiden kautta sinne nähtäville. Eli siinä on myös ihan hyvä esimerkki, minkä voi käydä bongaamassa. Ja oikeastaan Snapissa ja kaikissa somekanavissa, niissä kannattaa muistaa se, että kannattaa
aktivoida niitä seuraajia, eli kannustaa siihen, että kommentoit tähän tai lähetä kysymyksiä, osallistu tähän. Tai esimerkiksi niin kuin Snapissähän, kun saatat ruutukaappauksen jonkun Snapista, niin siitähän tulee ilmoitus sille Snappäin. Niin sitä voi käyttää esimerkiksi äänestetään, että katsotaanko tänään Rambo 3 vai Rambo 2 nuorten illassa, niin ota kuvakaappaus sen leffan kohdalla, kumman haluat nähdä. Et siinä on niin kuin monia tapoja myös osallistaa nuoria siihen. Mutta se on ihan tutkittu, että aina kun me pyydetään, että tee jotain, että osallistaa, käsketään, niin se on paljon isompi se prosentti, ketkä osallistuu, kun et siinä ei olisi sitä käskyä tehdä jotain. Kyllä. Mehiläinen on aloittanut nuorille ehkäisyneuvonnan Snapissa. Ei vielä niin timanttinen terkkuja Mehiläiseen, mutta siinä mielessä niin kuin asiantuntijaviestintä on tuotu sinne Snapchattiin, eli rohkea avaus. Ja heillä on, kun mä oon seurannut sitä, niin ainakin hyvin on tullut niin kuin kysymyksiä ja osallistuttu siihen juttuun. Joo. Niin, siinä mielessä niin kuin nuorisotyöllä on haastetta, että me ollaan siellä jo osa, mutta me ei ole vielä kauhean semmoisia innovatiivisia oltu sinne puolelle, mutta sinne puolelle on vielä kehitettävää. No mennäänkö eteenpäin sitten Instagramiin. Jälleen vähän tilastoa. Ja tää on ehkä nuorisotyössä sille tutuin välillä Facebookin ulkopuolella. Ja Instagram-profiilit löytyy melkein kyllä lähes jokaisesta paikasta nuorisotyön toimijoilta, joko organisaatio yhteinen tai sitten on ihan nuorisotyöntekijöiden omia. Tuossa Snapissäkin on vielä se, mitä mainita, että sitä kun ottaa käyttöön, niin kannattaa miettiä, että kummalla menee, että siinä ei pysty niin kuin samaan aikaan. Et jos Markus tekee nyt verkentilille snappia ja minäkin haluaisin tehdä, niin Markus kirjautuu ulos. Kyllä. Mutta Instagramissa ei ole tätä huolta, eli voi huoletta päivittää samaan aikaan. Kyllä. Ja Instagramissakin, niin kuin kaikissa näissä somepalveluissa, jälleen se persoonallisuus korostuu. Tässä on pari esimerkkiä esimerkiksi Islannin poliiseista, jotka on yksi mun suosikki, koska he uskaltautuu heittäytyä. Siellä on sitä asiaakin, mutta siellä on myöskin niinku huumoria, ja se on se, mikä saa mut seuraamaan heitä. Et siellä on niinku hassunhauskoja juttuja siellä välissä. Ja ehkä jos ajatellaan nuorisotyöhön, niin me ei tällä hetkellä, kun paljon seurataan eri organisaatioiden ja ihmisten Instagramia, niin meitä haastaa kovasti hashtagit. Mm. Me käytetään paljon semmoisia niin kuin ammattijargonia hashtageja, eikä välttämättä niin semmoisia, millä nuori voisi tulla meidät löytäneeksi tai etsiä meitä tai jotain muuta. Eli ehkä se on semmoinen, niin kuin, nyt me ollaan menty sinne ja me otetaan sinne sisältöä, mutta niissä meillä olisi semmoinen niin kuin ehkä kehittämisen paikka, että mitä hashtageja me valitaan siihen meidän kuvaan. Ja niissäkin se, että hashtagit ei saa korvata kuvatekstiä. Mm. Et siinä pitää olla se kuvateksti. Jos ajatellaan, että joku nuori ensimmäistä kertaa syystä X löytää sen kuvan, niin sen pitää siitä kuvatekstistä myös niinku päästä kärryille, että mistä tässä on kyse. Miksi tämä kuva on täällä? On. Ja sen lisäksi sitten ne hashtagit sinne kuvatekstin loppuun. Ja 30 näitä hashtageja voi maksimissaan olla. Tilastollisesti 8 eikö ollut tämä? Eikö se ole 18? Oiko 18 tämä ideaalinen määrä? Eli 18 hashtagia, niin silloin saa tilastollisesti eniten huomiota sillä kuvalla. Mutta ne on tosiaan semmoisia, että jos ajatellaan, että käytetään paikkakuntaa tai käytetään sitä teidän toiminnan nimeä tai jotain muuta, niin miettiä myös sit siltä kannalta, että jos nuori etsii kesätyöpaikkaa tai harrastusta tai auttajaa murheeseen tai kivaa tekemistä, niin tavallaan, että se tulisi myös niillä hakusanoilla löydetyksi. Esimerkkinä vaikka se, että hashtagina on etsivä nuorisotyö, niin aika harva nuori osaa sillä niin kuin etsiä nyt. Ehkä ne asiakkaat, mutta ei muut. Uudet ei, niin miettii, että mitä muita termejä olisi, mitkä kuvaisi sitä meidän palvelua tai sitä kuvaa ja sitä juttua, ja sitä kautta tulee sitten löydetyksi. Mutta niin kuin Mimmi sanoi, niin esimerkiksi ne paikkakunnat, asuinalueet, niiden nimet on. Joo, ja nekin, jos haluaa niin kuin käydä sitten katsoa, että kun eihän me tiedetä aikuisena välttämättä, niin sitten nuoria, ketä seuraa tai ketä tietää, että sillä asuinalueella asuu, niin käydä katsoa heidän kuvistaan, mitä hashtageja he käyttää siitä paikkakunnasta tai jostain muusta, niin siellä voi olla joku semmoinen, mikä ei olekaan se virallinen nimi, mutta onkin niin kuin suosittu sillä kohdalla, niin sitten sillä tulla myös tavoitetuksi. Ja tuollakin suosi, että on sitä kuvaa, mutta on myöskin sitä videota. Joo, ja monipuolista kuvaa kyllä. Kanssa. Ja siinäkin, tämä on jo tuhanteen kertaa sanottu, mutta ne bändillä julisteet ja mainokset, niin senkin voi korvata sillä, että sanoo sen asian. Kyllä. Sinne, että ne videot voi jo aika pitkiä olla Instassa, niin siinä ehtii jo
höpistä aika pitkätkin pätkät asioita. Joo. Ja se on heti paljon kiinnostavampi. Vastavuoroisesti käy tykkäilemässä muiden kuvista ja osallistuu, mitä ollaan monta kertaa tässä todettu, niin tavallaan se, että ei vaan odoteta, että kaikki tulee sinne minun kuvaani, vaan näytää myös siellä muualla. Ja se, mikä on tullut nyt hyväksi niin kuin organisaation näkökulmasta, on se, että Instahan voi nykyään oman profiilin tai sen työprofiilin voi muuttaa tämmöiseksi yritysprofiiliksi sieltä Instagramin asetuksista. Ja mitä se tekee, niin on se, että siihen profiiliin tulee uusi painike, missä lukee ota yhteyttä, ja siinä voi valita, että mikä sähköpostin tai puhelinnumeron siihen antaa. Seuraajat voi sitä kautta ottaa yhteyttä, mutta ehkä se merkittävämpi juttu on ne tilastoinnit. Joo, eli sitten sieltä pystyy katsoa, että minkä ikäiset on mihin aikaa tykännyt sun muuta, niin pystyy myös tavallaan kehittämään sitä omaa sisältöä sen tyyppiseksi. Ja näkee, mitkä on ollut vaikka viikon suosituimmat kuvat, ja ehkä sen mukaan sitten kehittää sitä Verkellä sisältöä. Se on Pasi. Aina kun Pasista on kuva, niin se vie voiton sinä viikkona. Ja Pasi ei ole Instas. Mutta toisaalta jos ajatellaan, tässä on nyt puhuttu paljon semmoisesta niin kuin markkinoinnista näkyväksi tekemisestä, paljon semmoisesta, siinä me ollaan nuorisotyössä jo niin kuin Instagramin puolella niin kuin menty eteenpäin ja näytään siellä, mutta meillä on hirvittävän vähän vielä tämmöistä toiminnallista puolta siellä. Eli siinä meillä on vielä valtavasti kehittävä. Tässä on nyt esimerkki Kemistä, jossa oli, voisiko sanoa, niin kuin vanhanaikainen tietokilpailu valjastettu Instagramiin niin, että tässä on nyt yksi kuvakaappaus yhdestä kysymyksestä, jossa on näillä emojiille esitetty kysymys ja, tai niin kuin, niin vihjeet, ja sitten on pitänyt tietää, että mikä kaupunki on kyseessä. Ja jos ei ihan heti auennut, niin voin kertoa, että siinä on Perämeren perseen reikä, ja oikea vastaus on siis tosiaan Kemi. Ja tässä pystyy vastaamaan Instagramin direktillä tai WhatsAppilla, eli Instagramin yksityisviestillä. Ja tavallaan tässä on nyt nämä kuusi pienemmässä kuvassa olevaa niin näitä tietokilpailukysymyksiä. Tämä oli yhden illan ohjelma. Eli tavallaan on viety ikään kuin seuraavalle levelille tämä, että se ei ole vain sitä markkinointia ja tavallaan meidän näkyväksi tekemistä, vaan sitä toiminnallista tasoa myös täällä sosiaalisessa mediassa. Ja tätä toiminnallista tasoa kaivattaisiin kyllä enemmän, koska tämä ei tunne kilometrirajoja eikä mitään, että se nuori voi sieltä sängynperukalta sohvan päädystä niin osallistua tähän ja myöskin saada sen jälleen sen yhteenkuuluvuuden tunteen, että nyt me ollaan yhdessä tässä arvuuttelemassa ja tekemässä jotain. Joo, ja sitten se oli vielä siinä mielessä hauska, koska se tulee sitten sillä yksityisviestillä se vastaus, niin sitten taas tässäkin nuoriso-ohjaaja tavallaan saa jo kontaktin niihin, ketkä vastaa tähän. Eli tässä niin kuin tuonne Niilolle Kemiin terkkuja, eli tämä on isosti hyvä avaus. Tämän tyyppisiä ei ole tosiaan, niin kuin sanoin, niin vielä mitenkään massajutussa, mutta ihan vanha hyvä juttu. Seurakuntien puolella tähän on virsivisoja ollut tähän samaan tyyliin tehtynä. Mutta mua tietysti lämmittää vielä tämä perseen reikä tässä. Ja siinä on muuten tämä persikka, mistä oli aikaisemmin puhetta. Eikä olisi toiminut, jos se olisi ollut vanhanmallinen persikka. Ei, kukaan ei olisi kielioppivirhe tullut, ei tiedetty mikä on Perämeren perseen reikä. Terkkui Kemiin. No sitten eteenpäin, YouTube on meillä seuraamana. Ja oikeastaan siitä syystä, että haluttiin nostaa yksi nuorisokulttuurin muoto. Kyllä, vlogit. Meille aikuisille ehkä YouTube enemmän näyttäytyy sillä, että käydään katsomaan musavideoita siellä, tai välillä niitä hassuja kissavideoita. Semmoisena säilytyskirjasto. Joo. Täällä on hyvä video. Ja nuorisotyössä aika paljon yhä edelleen, niin YouTube näyttäytyy sillä, että tehdään niitä kesäleirivideoita tai jotain muuta, mikä on tosi kiva. Joo, hyvä. Mutta YouTube on paljon muutakin. Joo. Ja ehkä se meille näyttäytyy tavallaan just semmoisena, että se nuorisotyö ei ole vielä kauheasti mennyt sinne. Et jos ajatellaan, kun aikaisemmin oli puhetta, että nuoret hakee tietoa myös siitä itselleen suositusta välineestä ja on seurattu nuorten tapoja hakea tietoa, niin osa kirjoittaa ensimmäisenä sen hakusanan YouTubeen eikä Googleen, kuten täti, niin tavallaan se, että mitä meistä tulee sieltä esiin, niin on vielä aika ohkasta. Toisaalta me käytetään sitä pääsääntöisesti tämmöisenä tietopankkina. Jos ei ole ikinä katsonut yhtään V-logia, niin se on läksy, mutta tässä on tilastoja. Tämä on Demi-lehestä. Joo. 12-19-vuotiailta tytöiltä on kysytty, että kuinka paljon heistä, tai ketkä heistä seuraa V-logeja. Ja jos katsotaan tuosta ikäjakaumaa, niin se painottuu tuonne nuorempaan, eli tässä on nyt tuo alle 15. Ja jos viime Tubegonissa mukana olleena, niin voi sanoa, että se hyvin on nuorta. Hyvin nuorta, eli se on nuorentunut myös tässä niin kuin, vuosien aikana. Ja voisi ajatella, että sit tuolta kun he kasvaa isommaksi, niin luulen, että se ei siitä vähene, vaan se säilyy tavallaan siinä kulttuurissa mukana omassa elämässä.
Ja nämä on todella suosittuja, nämä V-logit. Tämä ruutokauppaus on nyt viime vuodelta 2016. Kauan aikaa sitten, mutta luvut ei ole muuta kuin mennyt ylöspäin tästä. Mutta noi on huimia noi tilaajamäärät. Tässä tilastossa kaksi ensimmäistä, Saara ja Dudeson Stutsonit, tekee englanniksi sisältöä, mutta siinä heti kolmantena on Miisas, joka tekee suomeksi sisältöä, niin hänelläkin semmoinen 300 000 tilaajaa hänen videolla. Eli tarkoittaa sitä, että kun Miisas lataa YouTubeen videon, niin noin 300 000 ihmistä sanoo bling ja saa ilmoituksen siitä, että hän on laittanut sinne uuden videon. Ja hänenkin videoita katsottu semmoinen 50 miljoonaa kertaa, eli ei puhuta enää ihan pikkutekijöistä. Ei, ja jos ajatellaan sitten, että V-logikulttuuri ei ole meille vaikka nuorisotyössä tuttu, niin tavallaan me sivutetaan iso nuorisokulttuurin niin kuin muoto, plus se, että tavallaan kun aikaisemminkin oli puhetta, että täällä on sitä mielipidevaikuttajaa ja semmoinen, niin kuin, mitä me ei välttämättä tunnusteta, niin se on meille sitten hyvin vierasta. Mm. Ja jos ajatellaan, että täällä on semmoisia idoleita, ketkä meille saattaa olla vieraita, niin siitä on hyvä kysellä sit just illassa tai missä onkaan töissä, että ketä seuraa. Mm. Tässä listalla, ketä on, niin tämä on suurimmalle osalle heistä ihan tullut työksi, ammatiksi. Ja jos ajatellaan, että mennään koululuokkaan, niin siellä kysytään unelma-ammattia, niin sieltä löytyy taatusti joku, joka haluaa vlogaajaksi, ja joku, joka haluaa tekemään pelivideoita, ja joku, joka haluaa CSGO-ammattilaiseksi tai jotain muuta. Eli myös se semmoinen, miten nuorisotyössä voi tämmöisiin unelmiin tukea, mitä on, kun meidän yhteiskuntarakenne on semmoinen, että pitää mennä kouluun ja opiskella, niin mitkä on ne tavallaan linjat tai semmoiset, jotka tukee sitten tätä unelmaa. Ja tämäkin on niin valtavan iso nuorisokulttuurin muoto, että nuorisotyön pitäisi selkeämmin jalkautua tonne. Ja oli se sitten niin kuin, että tuetaan näitä V-loggareita tai sitten aletaan tekemään sitä nuorisotyöllistä V-logia. Näitä muutamia on, mutta ei mitenkään kauhean paljon. Ja ehkä tavallaan se vahvasti, että kun meille aikuisille YouTube niin kuin näyttäytyy tämmöisen säilytysjuttuna, me ei välttämättä koskaan lueta niitä kommentteja, joita siellä videon alla on, niin se, että YouTube on tässä meillä sosiaalisen median välineenä, eikä vaan meidän päätöksellä, vaan se lasketaan siihen, niin on nimenomaan se yhteisöllisyys, joka on niiden videoiden alla. Ei välttämättä nuori tuota itse ikinä yhtään videoa, mutta on hyvin aktiivinen siellä kommentoidessa ja keskustellessa. Miksi V-logit on näin suosittuja, niin voisi ajatella semmoisena maallikkoselityksenä sen, että se on se naapurin Ville tai Irma, joka siinä kertoo saman ikäiselle ikään kuin vertaiselleen sitä omaa tarinaansa. Mulla, kun mä seuraan sitä, niin on mahdollisuus osallistua siihen. Mä voin Snapchatissa lähettää sille kyssärin. Mm. Jos ei se ole vielä megafeimi, niin se vastaa ja ehtii jo kommentoida, että saattaa seuraavaan videoon tuoda mun idean. Versus sitten, jos ajatellaan telkkaria, niin välttämättä me ei saada koskaan yhteyttä niihin tai voida vaikuttaa siihen tai jotain muuta. Ne ei ole meidän niin kuin silleen vertaisia, niin ehkä siihen tämä V-logien suosio perustuu, mikä meistä saattaa tuntua hassulta, kun me mennään katsomaan sitä, että miksi joku katsoo tämmöistä. Ehkä meille näyttäytyy valmistelemattomana tai semmoisena tajunnanvirtana, vaikka siellä onkin paljon suunnittelua ja leikkausta ja kaikkea muuta niin kuin taustalla. Katsotaan kaksi erilaista. Joo. Esimerkki. Hello, it's me. Tänään puhutaan vähän mun suhteesta tähän mun tubeharrastukseen. Mitä mä oon sen myötä kokenut, mitä mä oon sen myötä oppinut ja sitä rataa. Tubettaminen on henkilökohtaisesti mulle oikeesti yksi siisteimmistä asioita, mitä mä oon kokenut mun elämän aikana. Mä oon tavannut sen myötä uusia ihmisiä, mä oon oppinut enemmän sosiaalisesta mediasta ja saanut rutkasti enemmän itsevarmuutta. Mä oon asunut tähän asti aika pienillä paikkakunnilla ja totta kai on löytynyt niitä, ketkä on yrittänyt niinku saada mua lopettaa tän tubeharrastuksen. Mutta onneksi mulla on ollut ne mun hyvät ystävät rinnalla, jotka on sanonut, että oikeesti jatka tota, jos sä rakastat tota. Ja niin mä oon jatkanutkin. Ja tänä päivänä mä voisin oikeastaan olla ylpeä itsestäni, että mä oon pysynyt tän kameran rinnalla. Tän harrastuksen myötä mulle tuli kiinnostusta media-alasta ja sen takia mä oon lähdössä nyt opiskelemaan media-alaa valokuvauksen muodossa. Ja mä toivon, että musta tulisi vielä valokuvaaja tai videokuvaaja.
Silloin kun mä aloitin videon tekemisen, niin mä olin tosi ujo tämän kameran edessä. Mä en osannut puhua sille niin kuin toiselle ihmiselle. Mä ajattelin liikaa sitä, että mitäköhän mun porukat ajattelee, kun mä puhun kameralle yksikseni. No okei, no jos mä puhun ehkä hiukan hiljempaa, niin ei ne sit varmaan huomaa, että mä puhun yksikseni täällä. Ja no, mihin tässä on tultu? Tälläkin hetkellä mä kuvasin silleen, että mun isä on tossa seinän toisella puolella. Ja mä uskallan kävellä kamera kädessä kaupungilla. Ja uskallan puhua vähän kovempaa, on todella semmonen rento tän kameran edessä. Mä oon jopa kuvannut My Dayn silleen, että mun porukat on seissyt siinä vieressä. Joten musta se kertoo jo hiukan jotain, että oon saanut enemmän sitä itsevarmuutta tän kameran kanssa. Videoiden muokkaaminen alku oli todella epämiellyttävää. Ja joo, mä myönnän, mä oon poistanut mun vanhoja videoita, koska ne ei vaikuta enää multa. Ja mä oon muuttunut niistä todella paljon. Ennen, kun mä tein jonkun mokan videolla, niin editoidessaan mä olin vaan silleen, ei ihan oikeesti, hyi pois. Joo, terve, joo, poistetaan koko video. Ja nykyään mä vaan nauran niille mun mokille. Ja aika useasti mä laitan mun mokia sinne videon loppuun silleen, että ne ketkä jaksaa katsoa ihan sinne loppuun asti, niin ne näkee kuinka välillä mä sekoin sanoissani ja oon vähän, no, perus minä, eli vähän outo. Mut fakta on se, että jokaista mokaa sä et vaan voi muokata pois. Ja kukaan meistä ei oo täydellinen. Klisee. Mä oon innostunut myös editoinnista nykyään paljon enemmän. Mä oon keksinyt kaikki kivoja kikkoja, että mitä voi tehdä. Että toi ois hyvä näin ja toi ois hyvä näin. Esimerkiksi mä oon auttanut meidän isää tekemään sille pari videopätkää. Editoinnin kautta mä oon myös oppinut arvostaa itteeni enemmän ihmisenä. Mä en oo enää silleen, että hyi, miksi mä näytän tolta. Vaan mä oon oppinut senkin kliseisen asian. Että sun pitää oppia rakastaa ittees ennen kuin sä rakastat muita. Tärkeintä kameran edessä on olla oma itsensä. Ihmisten on helpompi samaistua siihen sun aitoon oikeeseen persoonaan kuin siihen, mitä sä yrität esittää, jos sä yrität esittää. Koska ne ei ihastu silloin suhun, jos sä esität, vaan ne ihastuu siihen sun valepersoonaan. Siinä oli eräs näkemys siitä, tai eräs tarina siitä, että mitä vlogaaminen merkitsi. Ja mitä hän on oppinut siitä, ja ehkä siitä tulee hänelle ammattikin, tai hän halusi media-alalle töihin oman kertomuksensa mukaan tuossa. Henna on nykyään, siis tekee, on tehnyt aikaisemminkin vlogeja, mutta tekee myös, nykyään on nuorisotyössä silleen mukana, että Netari, valtakunnallinen verkkonuorisotalo, jossa on kuntia, mutta Pelastakaa lapset koordinoi, niin Henna on sinne tekee myös sisältöä, jossa sit nuorisotyöntekijät on täällä kommenttikentässä kommentoimassa. Ja. Ja tota, niin kuin sanottiin, ihan hirveästi ei nuorisotyöllisiä tai ammatillisia vlogia niin kuin meidän kentältä ole, ole mutta tota, yksi aivan loistava esimerkki tulee tuolta tota Espoosta. Olarin seurakunta ja Jussi. Hyvää huomenta. Mä oon Jussi Koski ja sä oot löytänyt sun ties mun vlogiin. Erittäin lämpimästi tervetuloa. Mä oon luterilainen pappi ja teen töitä täällä Espoossa erityisesti nuorten kanssa. Työn, jota mä ihan valtavasti rakastan, niin lisäksi mun intohimoja on kaikenlainen luova, nimittäin musiikin säveltäminen, graafiset jutut, puhetaito, dataaminen ja kahvijuonti. Lasketaanko kahvijuonti luovaksi? Tässä vlogissa, jota mä viikoittain julkaisen, on mun elämää pappina ja vähän muutenkin. Tänne tulee My Day-videoita, My Week-koosteita ja kaikennäköistä sen tyyppistä tavaraa. Eli osittain sitä, mikä näkyy julkisesti. Ja vähän myös sitä, mitä normaalisti ei ulkoapäin niin tiedä. Homma sekä innostaa että pelottaa samaa aikaa. Mä oon innoissani YouTubesta, videoista ja ennen kaikkea elämän tarinoista, joita mä voin sun kanssa olla yhdessä jakamassa. Samalla pelottaa se, että pystyks me tekemään riittävästi kiinnostavaa sisältöä ja myös mahdollinen vihapuhe mun elämästä. Mut mä toivon ja luotan siihen, että tästä tulee hyvä matka sekä sulle että mulle. Nyt hyvää yötä. Siinä oli Jussin V-login esittely. Kannattaa käydä katsomassa Pastorific-kanavaa. Hänellä on paljon paljon videoita siitä, mitä on papin elämä ja papin työ. Ja hyvin tavallaan sitten arkikuvausta siitä, miten se menee. Mutta yleisesti nyt tiivistää. Tämä on yksi esimerkki niin. Vielä. Ei katsota siitä, mutta tota,
mainitaan tuolta tuota Nakkilan seurakunnasta, niin tota, Nuori Nakkila taitaa olla heidän, YouTube-kanava, niin, niin se on siitä mun mielestä mielenkiintoinen esimerkki, että siellä nuorisotyöntekijä jutustelee nuorten kanssa. Hyvin erityyppinen kuin nämä, mitä nyt katsottiin. Mutta sekin, että osallistetaan niitä nuoria ja miksei vaikka sitten, että kutsutaan nuoret pyöreän pöydän ääreen ja jutellaan ajankohtaisista asioista, niin, niin tota, yksi tapa tehdä tätä. Ja jos nyt tiivistetään tähän näin, niin ehkä se, että jos tavallaan, tämäkin vähän sama kuin ne somevälineet, että haastattelee, mikä on kivoja niitä nuoria, koska ne on siinä asiantuntijoita, miksi joku on hyvä tyyppi, miksi sitä kanavaa kannattaa seurata. Sitten seuraavan kerran, kun itse menee YouTubeen, niin katsoo, mitä kommentteja siellä on siellä, siellä videon alla. Ja sitten toisaalta taas esimerkiksi Saapas-toiminta, nettisaapas, tekee YouTubessa, tai voisiko sanoa etsivää katutyötä, kyllä, mitä on tehnyt iät ajat festareilla ja tapahtumissa. Että heillä ei ehkä ole tarkoituksenakaan niinkään tehdä videoita, vaan he enemmänkin vaeltelee siellä YouTubessa ja tota, käy, osallistuu keskusteluun YouTube-videoiden alla. Tekee tavallaan sitä saapastyötä siinä, että kommentoi, neuvoo, opastaa, juttelee, viettää aikaa. Eli, eli tavallaan se, että mikä monesti meiltä aikuisilta jää näkemättä, niin, niin se yhteisöllisyys siellä, siellä alla. Ja ne on YouTubessa melkein yhtä tärkeitä kuin se video, niin ne kommenttikentät siellä tota, videon alapuolella, mikä me usein sivutetaan täysin. Joo, mutta ehkä tosiaan se, että mieltää sen YouTuben semmoiseksi sosiaalisen median välineeksi siinä kuin jonkun tahansa muunkin, mitä meidän mielessä se ei useimmiten ole, niin se on ehkä se juttu. Ja jokaisen pitää löytää se oma tapa toimia näissä somevälineissä, mutta kunhan siellä se persona tulee ja myöskin sitä, että yritetään keksiä uusia tapoja käyttää vanhoja välineitä. Ja miten sen nuorisotyö eetoksi aina paketoi siihen kanavan mukaiseen muotoon, niin that's it. Kyllä, hyvin yksinkertaista. Se on simple.